ihan samanlaiset tehtävät, mutta kyllä me niistä innostuttiin ja oli oikein mukava ottaa kontaktia kauppatorilla niihin myyjiin ja miettiä vähän asioita eri kannalta. Ja sitten oli mukava työskennellä eri oppiaineenopettajien kanssa, kun yleensä tekee vaan oman aineen opettajan kanssa hommia, niin nyt oli ihan mukava saada vähän uutta perspektiiviä. Eikä meillä ollut oikein mitään teknisiä ongelmia. Vähän yhdessä vaiheessa se mietiskeli ja jouduttiin odottelemaan, mutta muuten kyllä ihan sujuvasti. Ja sitä tietysti pitää miettiä, että ainakin kuinka isossa osassa tehtäviä voi olla sitä, että laitetaan monta tuotosta. Kun meilläkin oli kuvakollanssia ja oli moniaineksista työtä sieltä kauppatorilta, mitä enemmän niitä yksittäisten osien liittämisiä siihen työhön on, niin sitä turhauttavampaa se tekniikan käyttäminen on. Vaikka ei siinä ollut ongelmia ollutkaan varsinaisesti. Se on totta. Mulle mieluisin tehtävä oli Punavuoren tehtävä, jossa sai perehtyä kaupunginosääilijöitä ja kaikkea uutta. Välttämättä en niin innostunut ihmisten jututtamisesta tuolla, vaikka ei sekään ongelma on. Ylipäänsä tosi hyvää fiilisiä, koska sellainen yhdessä tekemisestä ja puuhaamisesta. Kyllä tämä olo on sellainen mahdollisuuksia, tämä tarjoaa ja sille tosi positiivista. On. Ja se on hyvä, että on erilaisia tehtäviä. Tämmöinen rauhallinen, omatahtinen syventyminen, mitä me Punavuorossa saatiin tehdä, se oli tosi antoisaa. Mutta sitten varmaan tarvitaan niitä tehtäviä, joissa ryhmä pääsee vähän ylittämään omia rajojaan ja pois sieltä mukavuusalueelta tulee heittäytymistä. Se on totta. Me ei päästä ollenkaan tuolle Sörnäisten vankilasta. Näin. Mutta oli tosi mukava. Unohti koeviikon tässä tämän päivän aikana ja oli oikein piristävä. Ja tämä kyllä herättää ajatuksia, että tätä jää miettimään, että minkälaisia mahdollisuuksia tässä on hyödyntää ihan vaikka oppitunnin pienemmässä muodossa. Niin. Mulla ainakin on mielessä pyörinyt tässä jo hyvää aikaa, että millaisia tehtäviä itse haluaisi saada. Samoin. Me kiitämme